Terve! Temppukerhosta. Jukka ja Jarno taas palannut. Joo, tällä kertaa sitten on vuorossa tällainen yksilösuoritus takaperin voltti, kun viime kerralla se tehtiin kaverin avustuksella. Takaperin voltti on ensimmäinen shogun tekniikka. Ponnista voimakkaasti suoraan ylöspäin. Tärkeintä on muistaa kääntää päätä taaksepäin, että vartalo saadaan pyörähtämään. Korkealta hypättäessä aukinaisempi asento on helpompi kontrolloida, kun taas matalemmalta jalkoja kannattaa vetää kerälle pyörähdyksen nopeuttamiseksi. Tätäkin temppua kannattaa aluksi harjoitella loivassa alamäessä tai pehmeällä alustalla. Takaperin voltti ei ole vaikea, täytyy vain rohjeta yrittää. Jälleen voltin voi tehdä niin korkealta kuin viitsii. Temppukerho. Tällä kertaa oli tässä. Joo, siinä oli nyt semmonen temppu ja älkää heti menkö liian korkealle. Opetelkaa se vähän matalemmalla ja Sitten siirrytään asteittain ylöspäin. nyt on paha paikka. Nyt on paha. Nyt on paha paikka. Noniin, seuraavan kertaan.